Hyvää huomenta. Aloin tässä tekemään pientä päivitystä taas näistä kryptovaluutoistamme, niin luin tuossa jostain syystä yöllä saanut kunnolla nukuttua. Taisin lämmittää vähän liian lämpimäksi pönttöuunin, kun piti tulla joku 14 pakkasta ja tulikin vaan 5. Se varmaan vähän vaikutti kans asiaan. Vähän ikään kuin tulee, niin on huono uninen jo välillä. Mutta luin semmoisen mielenkiintoisen jutun tuossa, että kun tässä on liittyy tähän Bitcoininkin nyt, niin siinä oli se, että kun nämä kaikki tekoälyt ja sen semmoiset koneet nykyään niin kuin louhii niitä ja sitten siinä niin kuin teknologia ikään kuin myöskin niin kuin menee vähän niin kuin pitemmälle jo edelle kuin mitä nämä Bitcoinin kehittäjät aikanaan tehneet, niin siinä tulee sitten semmoisia asioita, että jotkut pelkää sitä, että se Bitcoinin salaus murretaan sitten jollain kvanttitietokoneella. Mutta kun sitten siinä tarkemmin sitä juttua, kun luki vähän pitemmälle ja loppuun asti, niin se oli niin monta kubittia vielä vajaa, että ei kyllä tapahtuu ihan heti. Ja sitten siinä on vielä mahdollisuus kuulemma, en tiedä miten se on mahdollista, mutta niin kuin vielä lisätä sitä suojausta siihen jotenkin jälkikäteen päälle vielä. Tuntuu vähän oudolta, että jos se on tehty, niin se on tehty, ettei siihen lyödäänkö siihen sitten vaan uusi kerros päälle, että se vanha kerros on siellä sitten. Kahvia tässä täytyy kyllä aamulla ottaa näin. Niin. Se ei sikäli teknisesti ole niin kuin hirveästi ehkä niin mielenkiintoista, mutta en usko, että sitä Bitcoinia murretaan, että se olisi joku riski. Siihen mä en ainakaan näinä vuosina kyllä vielä usko, eikä siinä uskonut tämä artikkelin tekijäkään, joka oli aika lailla perillä tästä hommasta. Ja sitten on näitä tietysti, mitä tulee sitten näihin, että nyt kun puhelimen sivupalkista tulee niitä uutisia ties mistä, siellä on kauppalehteä ja kaikkea muutakin uutisia, mistä nyt sattuu, mä en oikein tiedä miten ne valikoituu sinne, niin siinä jatkuvasti silleen niin kuin lukee nyt, että Bitcoin sulaa tai Bitcoin romahti rajusti. No se raju romahdus on kyllä tapahtunut viime vuonna joskus. Tähän siitä on varmaan, oliko se joskus, no viime vuonna kuitenkin, mutta siitä on niin kuin tosiaan pitkä aika siis silleen, kun se ihan todellinen niin kuin se kärki on saavutettu siellä. Totta kai se on tästä nyt niin kuin, kun minäkin olen tässä ollut mukana, niin tippunut tai se itse asiassa nousi niin kuin sinne euroissa 84 suurin piirtein ja nyt se on 58. Se käy siinä 60, taisi eilenkin käydä 60, että ei se niin valtava romahdus kuitenkaan ole nyt tässä vielä tapahtunut mun mielestä. Ja mä oon tässä koko ajan ajatellut itse mielessäni, että ajattelee varmaan moni muukin, että se on oikeastaan mun puolesta silleen inhorealistisesti silleen, että mulle se sopisi, että se hinta vielä nousisi, että mä kerkeisin vielä ostamaan tässä ja mulle oikeastaan, jos ihan sillä lailla, vaikka ei se tunnu kivalta se ajatus, niin mä kuitenkin ymmärrän sen, että jos se tippuisi vielä alemmas sinne ja oikein sinne kipurajalle tippuisi, niin mulla olisi vielä parempi mahdollisuus ostaa sitä. Mä saisin enemmän pienemmällä rahalla tai samalla rahalla enemmän näitä muitakin tokeneita. Se olisi vain mun etu pitkällä aikavälillä. Toki mä seuraan niitä sillä lailla, että mä toivoisin tunteella ihminen monesti kuitenkin pelaa, vaikka ei periaatteessa kauheasti pitäisi. Siitäkin on sanottu. Mutta kyllä näistä niin kuin jonkun verran, jos pystyy nauttimaankin, niin kannattaa nyt yrittää nauttiakin. Eli mun mielestä näitä tunteita voi ihan hyvin käyttää näissä. Mutta tolleen kun ajattelee, niin mitä pitempään tämä niin kuin pysyy tässä alavireisenä ja mitä alemmas se menee, niin sen paremmat voitot on tiedossa sitten tulevaisuudessa. Näin se vaan menee. Ja ei mua sillä lailla ole kauheasti nuo tippumiset vielä niin kuin saanut niin kuin kauheasti semmoista reaktiota minussa, että nytkin mä ajattelin, että tässä taas perjantaina on seuraava
kohta, kun mä katon taas niitä. Mä nyt eilisen illan käytin siihen. En koko iltaa käyttänyt, vaan eilen illalla kattelin rauhassa. Vertailin varmaan semmoista 10 tokenia, että mitä ostan. Ja mä päädyin sitten semmoiseen, mikä oli siinä mun ostolistalla. Mä oon tehnyt semmoisen ostolistan, minkä mä oon tässä video vai 2 taaksepäin, niin on tässä luetellutkin niitä, mitä siellä on semmosia. Ja sitten vähän sinne päin, että mitkä vois olla. Niin mä ajattelin tämmöistä vanhaa Breve Matic, eli nykyinen Polygon, niin se on siinä jossain 0,07 0,08 euron paikkeilla se hinta. Mä katsoin, että se on ollut joskus 90 päivää sitten, niin se on ollut 50 senttiä sen tokenin arvo. Ja se on ihan käyttötokeni. Ja se on niinku sit kuitenkin niinku, se ei ole mikä tahansa semmonen, se on ihan samalla tavalla tiputtanut arvoansa kuin muutkin tokenit. Sanotaanko semmonen karkeasti vaikka, että osa on tiputtanut puolet arvostaan ja osa on tiputtanut 30% ja mitä mikäkin on nyt tiputtanut. Niin siinä oli paljon hyviä. Totta kai on paljon, mä ostasin niistä jokaista mielellään, mutta mullakin on ihan selvä raja, mitä mä voin ostaa kerralla. Ja munkin täytyy välillä saada tienattua lisää sitä, että voin aina tehdä ostoksia, koska tää on kuitenkin semmonen, että mä en ota näihin mitään lainoja. Vähän kahvia mä kyllä otan. Niin päädyin sellaiseen Polygoniin. Ja sitä mä sitten, nyt se on niin kuin päätetty, aamullakin se tuntui vielä hyvältä. Tää on hyvä nukkua yön yli, on vanha sanonta. Se toimii erittäin monessa asiassa. Ihan oikeasti siis silleen, että vaikka se asia ei muutu niin kuin oikeastaan miksikään, niin se ihmisen aivot käsittelee sitä vielä unessa. Että mäkin monesti kun mä herään, nyt kun mä oon paljon näiden kryptojen kanssa touhunut ja mä teen nyt tietysti muitakin asioita elämässäni, niin mä saatan herätä siihen, että mulla niin kun, tiedätkö, aivot käsittelee näitä kryptojuttuja, että mulla on suoraan siellä, kun mä herään, niin mulla on aivot tehnyt yöllä töitä. En tiedä mitä kaikkea on tehnyt sitten, siellä on mitään hyödyllistä tehnyt, mutta saatan herätä siihen, kun mulla on ihan oikeasti siinä joku kryptojuttu menossa siellä päässä. Se voi olla huonokin asia. Me täytyy myös osata rauhoittua, että mä eilettäin myös sitäkin mietin siinä ja se oli semmonen se ajatus mulla, että kun tää on pitkäjänteistä hommaa, niin tätä ei kannata niin kuin liian paljon kuitenkaan sitten tehdä sillain, kun tää on ehkä tää alkuaika tämmöstä, joka hommassa tää alkuhomma on tämmöstä vähän kiihkeämpää, niin tässä nyt sitten on enemmän tehty ja mulla on vielä muutamia asioita, mitä mun pitää opetella, kuten esimerkiksi kuinka ne rahat sieltä otetaan pois. No mielestäni teknisesti mä tiedän, miten se tehdään, mutta mä en ole halunnut ottaa niitä pois. Mä joudun maksaa varmaan vähän kuluja, jos mä otan niitä pois sieltä ja laitan taas takaisin, niin mä en ole sitä sitten tehnyt, koska mä uskon, että mä sen pystyn tekemään, mutta näitä voisi testata. Kuitenkin ainakin sitten, kun alkaa olemaan se tilanne silleen lähempänä, että niitä pitäisi sitten nostaa kerralla isompia summia pois, kun yksi osa tätä, siitä mun pitikin sanoa tässä videossa, että yksi osa tätä kryptohommaa on kuitenkin se, että jossain kohtaa, kun sun täytyy alkaa ottamaan niitä rahoja ulos, niin sun pitäisi sitten osata se myös tehdä ja pystyä tekemään. Ja siinä varmaan sitten täytyy käydä vielä, mä joudun varmaan tutkimaan vähän lisää asioita. Ja siinä tarvii miettiä sitä, että milloin se raha kannattaa ottaa pois. Mä laitoin semmoisen osakepuolelta semmoisen, että milloin kannattaa ja minkä verran ottaa pois, mutta niin kuin karkeasti sitä semmoista ihan täydellistä niin kuin, tietoa siitä, että kuinka ylös se nousee. Ihan niin kuin ei tietoa nytkään, että kuinka alas tämä menee. Niin siinä täytyy itse niin kuin miettiä se, että mikä on itselle sopiva semmoinen niin kuin raja ja mitkä on ne arviot, että osaisi ottaa suurin piirtein oikeaan aikaan ulos. Ja kyllä mä sanoisin näin, että
jos kuvitellaan vaikka, että ne kryptot nousisi nytten jossain kohtaa, siinä voi mennä oikeasti niin kuin vuosi tai 2 esimerkiksi, niin taikka ne nousee sitten vaikka ihan tässä hetken päästä, vertailukohtana ne vanhat syklit, että mihin ne on noussut ja mikä on se oletettu nousu sitten, kun se todella se nousu siis niin kuin on sitten alkanut niin, että se näkyy siellä summassa kunnolla, että aletaan puhumaan niin kuin dollareissa siellä, että se on jo yli 100 000 ja 120 ja 150 000. Se voi nousta jopa enemmänkin, mutta mun mielestä silloin kannattaa osa ottaa pois jo niissä lukemissa. Se on semmoista varmistelua siinä sitten, että ei jätä kaikkea sinne, jos se sitten yhtäkkiä tuleekin alas kuin lehmän häntä. Eli minä ainakin jätän sinne silti, vaikka ne olisi kuinka huipulla, niin mä jätän sinne silti vielä, että jos se nousee vielä, niin sit se osa on siellä vielä tienaamassa ja ne saa olla siellä pohjarahana niin kuin sitten sinne seuraavalle, tippua sitten niiden kanssa sitten sinne, vaikka niistä saisi vähän rahaa, niin todennäköisesti jätän sinne vielä semmoisen pohjarahan sinne sillä huipullakin. Mikäli se sitten ei ole jotenkin merkittävä summa, että kannattaa ottaa kokonaan pois, koska se voi nousta vielä. Ja sä voit tietää sitä. Mä en usko, että kukaan tietää sitä, että missä kohtaa se tasan loppuu se nouseminen tai alkaa sitten se tippuminen niin sanotusti, että kaikki tää on semmoista, että siinä kannattaa niin kuin sitten myös, mun mielestä tässä vaiheessa kannattaa miettiä niitä asioita jo, että mitkä on niitä henkilökohtaisia asioita, rajoja semmosia, mitkä olisi sitten hyvä siinä kohtaa, koska ne todennäköisesti tulee eteen ne päätökset kuitenkin. Että siinä kannattaa kyllä sitten kans olla silleen niin kuin tarkkana sitten, että se menee sitten, se on niin aika tärkeä osa tätä hommaa, sitten se rahan kotiuttaminen sitten sieltä. Kaikki ne teknisine juttuineen ja sitten vielä vähän kahvia tuosta, niin joo, niin siinä se varmaan oikeastaan sitten, tähän voisi tietysti varmaan jatkaa vielä jollakin aiheella tästä Bitcoinin hommasta, mutta ja näistä tokeneista, niin ehkä sen verran voisi sanoa noista, että Amerikan Yhdysvaltain presidentti on ainakin nyt niin kuin noissa, mä en tiedä onko ne fake-uutisia vai liekko ihan oikeista uutisista väännettyjä jotain en tiedä, mutta jos se saa sen aikaiseksi sen Clarity Act-sopimuksen siellä, musta tuntuu, että se voi olla vielä niin kuin jonkun verran pitkässä kuusessa, mutta että se on kuitenkin, se tarkoittaa siinä niitä verottomuuksia ja muita, saisi verottomasti sitten niitä kryptomyönteinen kuitenkin se olisi sitten siellä Yhdysvalloissa, ja sitten Venäjä on ollut myös myönteinen kryptojen suhteen. Kiina on tullut niin kuin silleen, että ei, että kryptoja ei saa olla. No mitäs kommunistinen maa, no en tiedä onko se Venäjäkin kommunistinen, mutta ehkä se Kiina on kuitenkin kieltänyt, mutta sitten Kiina itse kuitenkin niin kuin valtiona varmaan omistaa kuitenkin näitä, ja kultaahan se nyt haalii kauheita määriä, että mutta siinä on just tämä, että kun se Bitcoin on niin kuin koko maailmassa, niin kyllä Kiina on varmaan iso peluri, iso maa, paljon ihmisiä. Mä en hetkenkään usko, että Kiinassa ihmiset jättää ostamatta noita kryptoja, että siellä ei varmaan ole semmoista, en mä usko, että ne pystyy valvomaan sitä kuitenkaan, vaikka niillä on semmoinen orwellilainen tapa valvoa ihmisiä, niin en mä usko, että ne pystyy valvomaan sitä kryptomaailmaa sillä, että ne pystyisi estämään ihmisiä ostamasta niitä. Jotakin kiertokautta varmaan ostetaan. Niin kuin maailman sivu on aina tapahtunut, että jos joku kielletään, niin sitä tehdään jotakin kautta. Sekin jos ostetaan vaikka jonkun muun maan kautta, niin kuin esimerkiksi suomalaiset ihmiset on tehnyt joskus verotuksen kautta, jopa yrityksiäkin, niin ne on perustanut vaikka Viroon tai Romanian tai minkä tahansa kautta yrityksiä, niin samankaltaisia asioita varmaan tapahtuu näissä sitten, niin kuin mutta
Mutta joo, ehkä mä uskon, että ne välivaalit sitten siinä kans ratkaisee sen verran, että siellä on ne kongressit ja senaattien paikat että miten ne sitten menee siihen ja onko siellä sitten niin kuin, miten ne pärjääkö demokraatit vai republikaanit ja ynnä muuta, mutta siitä on vaikea tehdä mitään analyysiä, koska se vaatisi taas niin paljon uutta semmoista panostamista siihen tutkimukseen ja muuhun, että mitä ihmettä siellä sitten tapahtuu, koska ne on kanssa sitten aikamoisia hommia juttuja alkaa selvittää. Odotellaan vaan tuloksia sitten täällä näin Suomessa ihan sillain rauhassa, että jos siellä jotakin tapahtuu, niin kyllä siitä varmaan sitten uutinen lukee ja kryptopuolella ainakin tulee kyllä niin kuin netti täyteen heti, jos siellä joku päätös on tehty oikeasti sitten, että kannattaa noita feikki-uutisia vähän katsoa sillä silmällä, että niitä monesti julistetaan kaikkea, mikä ei ole vielä kuin oikeasti päätetty. Mutta joo, ei siinä mitään. Mä alan jatkaa tässä päivää ja toivotan teille kaikille tässä nyt hyvää päivänjatkoa ja palataan taas. Moro!